Pianistien kanssa on ollut tässä pieni projekti. Meillä on ollut varhaiskasvatuksen teemavuoteen liittyvät eläinkonsertit. Ja tänään saadaan myös muutamia kappaleita kuulla niistä konserteista. Jokainen soittaja teki pienen tarinan tähän omaan näihin kappaleisiin. Ja nämä kappaleet ovat Eeva Sarmanto, Neuvosen ja Leena Miikkulaisen vihkoista eli kokoelmista Iloisia eläinkuvia ja Meri Helmiä pianolle. Ja nyt meillä ensimmäinen tarina on Salaperäinen sammakko. Sammakko puikoi veessä, teessä ja hyppeli tien poikki. Hilpeä hiiri. Hilpeä hiiri tanssahti, pyörähti ja naurahti. Hilpeä hiiri teki kuperkeikan, kupsahti ja sanoi kukkeli kuu. Kengurumusiikkia. Olipa kerran kenguru, jolla ei ollut yhtään lasta. Sitten hän meni leipurikengurun luokse ja pyysi, voisitko leipoa minulle vauvakengurun? Leipurikenguru leipoi marsipaanikengurun. Sitten hän vei sen kenguru äidille. Marsipaanikenguru katosi kerran. Äitikenguru etsi joka paikasta ja löysi yhden kengurun. Marsipaanikenguru oli muuttunut oikeaksi kenguruvauvaksi. Sitten he menivät kotiin ja elivät onnellisina elämänsä loppuun asti. Pulle ja pöllö istuu oksalla ja katselee, onko maassa syötävää. Ankka huomasi, että Pulleanpöllön poikanen oli pudonnut mereen. Se meni pelastamaan poikasen vedestä ja ne uivat takaisin rantaan.